Moikka vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan lisää Among Usia. Tää on niin hauska peli, joten tänään me pelataan tubettajien kanssa tätä lisää. Tai luultavasti tässä on nyt tubettajia. Katsotaan, että onko tässä taas jotain ekstra porukkaa. Mä kuvaan aina näitä introisille etukäteen, niin mä en tiedä edes, että mitä on luvassa. Mut mä veikkaan, että ihan superhauskoja pelejä, mut mennään vaan suoraan pelailemaan. Nyt sentti oikeesti. Lepäkin pisti punaisen tipon. Ai niin, no, onneksi on oikein. Kaikki laittaa punaista, niin sit on silleen, hei mä näin punaisen, eikö pelkkää punaisen vaan pää. Mennään, mennään. Okei, okay, ihan ekana. Tehdään tämä. Mä en tiedä, onko tää tarkoitukselta tää näkökenttä näin pieni, että musta tuntuu, että silloin kun mä olin impostor, niin se oli isompi. Ei pukaa tohon ropoon tossa, älkää tappuko heti. Mä en nyt tiedä, uskallanko minä mennä tänne, kun mä aina kuolen täällä. Okei, okay, älä tapa. Okei, okay, ei se ole nami, se ei ole nami ainakaan. Mulla on vielä O2 täällä täski. Tää on niinku niin kummottavaa silleen, nyt kun, en tiedä, kun ei kuule ketään, niin sit ei voi sanoakaan ketään. Ui, kamala, okei, se on Roponenkaan varmaan. Eli Roponen nami, eli kokki tuli alhaalta, nami tuli sieltä. Ei mulla tuolla täski, missä mulla on? Nää on niinku roskat, ne on tässä puolella. Pitäisikö mun pistää nyt mieleen, mitä mä oon tehnyt? Roskia, kohdistus, ah, meillä on visual täski päällä muuten. Meillä on visual täski päällä. Mä en edes tiennyt, eli niitä ei kannata sitten feikkailla, jos on impostor, mutta onneksi en ole. Nyt meni valot ja mä kuolen kuitenkin nytte. Mä en tiedä, ketä tässä oli. Okei, Rapsu ja Ropone ja Skouppi. Rapsu, Ropone ja Skouppi. Okei. Nyt please, nopee. Näitä täskejä ei oikeesti oo paljon, joten nyt on silleen periaatteessa. Mulla on elektrikaalis. Rapsu, Ropo. Skouppi meni kahvilaan. Tuolta tuli Namiko. Katsotaan, onko täällä ruumiita. Varmaan kohta on minä. Nopee. Electrical. Nonni. Niin. Mikä löytyy ja kuka löytyy ja mitä hä? Missä? Tässä kameroiden edessä. Okei, missä porukka on? Mä oon adminis. Sun vieressä. Juoksin elektrikoliin. Skypein kohdalla. Okei. Joo, sä oot siinä pöydällä. Mistä se nami tuli? Mistä se nami tuli tähän admini? Mä tulin elektrikalista. Joo, mä näin nami vilahti. Ei, mutta nyt mä tajusin. Ei, mun päässä oikeesti. Näit sä rapuja. Miten tajusit? Nyt mä tajusin. Kukaan ei luomaan vastaan yläkautta, kun meni, niin joku se on mennyt yläkautta. Mitä pimpuloita nyt? Mä näin, että Nami tuli alhaalta. Mulle tuli teoria. Mä olin justiinsa menossa tuossa kafeteriaan. Joo, mä pelottamaan just niinku sanomassa se. Elikäs, mä menin kafeteriaan. Mä näin, että Rapsu tulee mun alhaalta, mut se ei ollut vielä tullut ennen kuin Pakpa tuli sieltä vasen yläkulmasta. Joo, mä tulin medbeistä. Joo, mä menin, kun mä olin mennyt sieltä kafeteriasta, mä menin medbeihin, sit mä juoksin sieltä pois. Et mä en oo niinku käynyt edes siellä reaktorin puolella. Missä siis se murha oli tapahtunut, Pakpa? Kuulemma siellä reaktorin puolella. Reaktorin puolella, mut se mun mielestä tuli sieltä, että... Mut kun mä tulin medbeistä, mä kävin siellä tekemässä sen... Mä olin admin pöydässä, medbeissä oli yksi. Joo, mä kävin siellä. Mä tiedän, että sä kävit siellä, mutta mä olin aika pitkään kattomaan. Eikä kukki täskiä. Sen jälkeen mä näen, että Rapsu tulee sinne, sit mä lähden ylös. Mä oon justiinsa menossa tekemässä yhtä tehtävää siinä, mikä on siis kafeterian vasen yläkulma. Okei, mä näen, että Pakpa tulee sieltä vasemmalta. Niin, se on medbeistä. Eli mä lähtisin... Tässä ei ole jää vähän pienen testi ja haukkaa porosta pienen palas. Mä en maita pahalta. Mitä ihmet? Kaveri! No ei viiti vielä! Kasvissyöjiä, Skouppi! Hei, come on! Nyt ottaa henkkiä, älä please tapaa mua. Älä. Nyt vikat täskit. Mä menen nyt tänne tekemään ton navigationin sähköjohdot. Hommelin. Nyt jos tulee murhaaja tänne, niin mä suutun, koska mä aina kuolen tänne. Aina Skouppi. Namikolinks on siinä. Ei oikeesti, siis tässä on mun mielestä, mä en tiedä, onko tässä vähän liian vähän tehtäviä. Eli Skouppi ja Nami oli kaestaan tuolla. Mä olen kahvilas. Nyt sammu valot. Nyt tulee ruumis, ihan varppiin tulee ruumis. Sitten Securityn Accept, eli tää on vikatäski. Yes, nice. Mitinkä katos tosta? Häh? Tinkä oli tos äsken, sit se vaan katos. Missä katos? Okei, mä en tiedä. Navigationi meni Rapsu. Aha!
Mistä löytyy? Navigate. Ja taas Rapsu löytänyt. Taas. Mä katsoin kameroita, niin mä näin, että Rapsu juoksi sinne. Sinä olet. Ettei vaan oli... Ai Rapsu oli siellä. Ei vaan... Vai niinku sä löysit sen, tietenkin. Joo, ja mä menin siis katsoa kameroita. Mihin tinkä sä katosit kameroilta? Siis, kun sä lähit tosi nopee. Mä näin kameroista, että sä tulit sinne. Ai, okei. Mä lähdin karkuun, koska jos sä oot siellä, niin sitten... Joo. No siis mä näin kameroista... vaan sen, että Rapsu niinku juoksi sinne naviin. Ja sit, no siellä oli Struumis. Et en mä usko, että se Rapsu oli kyllä. Nyt pitäis Oliko se Nami vai Tinke Rapsulta äsken? Mä en oo nähnyt Rapsua mun mielestä koko tässä aikana. Se oli Tinke äsken Rapsu. Siinä turkes meidän kanssa samaan aikaan. Mitä? Kuka? Jos Teddy on kamera, niin mä en usko, että Teddykään ehti tappaa tuota. Ja Robo on Claire tosta avosta. Eli varmaan sit Pakpa on meidän ainut semmonen epäilty. Siis, eikö Scope? Hei, mutta Scope on nyt kuollut. Scope on nyt kuollut, se sussas Pakpaa. Niin, mut ei. Mutta en mä tullut oikealta. Niin. Ja jos mä olisin tappanut Scopea, niin se olisi tosi tyhmä teko. Niin ois. Se olisi silleen, että okei, minä nyt listin hänet silleen, että se sussas mua ja nyt sinä kuolet. Ei. Ei. Niupe. Ja on ollut vaan hyvä tilaisuus. No mutta siis Robo ja Neddy on aika lailla clear mun. Mä sain tehtyä mun kaikki taskit jo, joten... Ja Nami oli siis tällä hetkellä missä? Mä oon nytten niinku medbayhin menossa. Mä näin sut kafeteriassa. Okei. Okay. Sä menit sinne ylös. Mistä sä tulit siihen? Mä tulin tuolta alhaalta, sieltä missä on ne... Mut mä en käynyt... Niin joo. Niin ketä? Eli mitä me nyt tehdään? Hirveen lyhyt aika. Miten mä sun salin Rapsu ja Tinkeä? Mä en nyt tiedä. En mä tiedä. Tää on eli... sekavaa. Miksi ei mun äänestys menny? Mä painoin äänestystä ja mitä? Se ei menny. Okei. Okay. Nyt koitetaan ottaa impostor kiinni ja mä menen suoraan kameroille. Suoraan kameroille katsomaan, että mitä... Älä seuraa mua, älä seuraa, älä. Älä. No niin, Namiko Link, sä näit, et Pakpa. Älä tapa. Mä menen ylös. Pakpa meni tänne alas, minä menen tänne. Roponen on täällä. Kyllä te teette nopeaa noi jutut, oh my god, mä en edes juosta niille, kun ne on jo tehty. Pakpa mä vaan äsken. Älä tapa. Ja sit mä uskon, että Robo on clear täysin, koska se ei ole tehty. Joo, se oli siellä, mä ei juosta sinne. Parein alemman, suoraan tuli nappulalle selkä. Miksi painaa? Neddy oli siellä ylhäällä. Meillä on kaksi impostoria vielä, ja sitten meidän pakko äänestää pois. Okei. Niin. Mä jotenkin Tinke haiskahtaa ainakin. Neddy ja Pakka näki, että mä menin suoraan sinne medbayhin. Mä menin tekemään scannin. Sen takia mä en tullut korjaamaan. Koska sä menit sinne? Mä en kiinnittää huomioon. Mä menin, koska mä en nähnyt. En mäkään kyllä ole nähnyt. Mä näin vaan Neddyn, mutta en mä Tinke sua nähnyt. En mäkään. Mut mä en tiedä. Mä ehkä keskityin vaan siihen, että ei Pakpa tapa mua. Okay, no kun mä katoin kaikkia, mut mä en nähnyt. Mä sanoin, että ne ei oo nähnyt mua. Mut mä ehkä näin sut silloin siinä alussa. Ehkä. Siis mä näin jonkun muun siinä alussa. Mä näin Neddyn, Namikon. Kun mä pelkäsin, että Pakpa tappaa. Missä sä olit, Tinke? Mä tulin ihan käsikädessä teidän kanssa. Oliko sitten jotenkin, että sä olit siinä Neddyn jotenkin niin kiinni, että mä en nähnyt? Tämä on todella omituista. Me mentiin niinku Neddyn Pakpan kaa niinku yhdessä sinne kameroille. Ja mä tein siitä. Mistä sä Tinke tulit? Mä sanoin, että koitte vasemmalle, niin mä menin siitä alas metriihin. Sä oot kunnon kameleontti vai mikä se on? Sä maastoudut sen seinämään. Mä oon edelleen sitä mieltä, että Pakpa on toinen, mutta... Kun minä en ole... Pakpa olisi voinut ehkä tappaa mut äsken. Mä olisin voinut tappaa Neddyn. Mä veikkaan Tinkeitä. Mulla on toisesta veikkaus, mut katsotaan. Väärihän tää varmaan menee. Jaha. Varmaan menee. Ja voittaja on todennäköisesti... Mä olisin sanonut itse Pakpa, mut voi olla, että tää meni väärin. Miksi minua on? Niin vähän infoa. Ai niin, mä melkein unohdin laittaa mutella. Mä en tiedä, pitäisikö meidän painaa tätä, jos seuraavasta...
8 sekkaa. Ehkä ei juu. Se vaan mitä tota ei voi. No niin, nyt pakko varmaan tappaa, mutta se on yksi tappo vai? Eli me niinku hävittiin kyllä tää. Ei. Ei! Ihanaa, että olitte kasvissyöjiä. Olitte ihania kavereita. Sanoin teille. Aika rankkaa. Nyt saako kysyä mitä ihmettä, kuka ei usko mua? No mikä se oli kauheeta, kun sä tapoit sen, kenet sä tapoit? Scopein tapoit siihen mun naamaa eteen, niin mä olin aivan järkyttynyt. Mä oon pettynyt teihin! Siis kun mä en tiiä, kun mä ehkä... Makkora perot ensi kerralla. Sen näkee nyt tästä videolta. Onks mun mutel? Näkee tosta videolta... älä tapa. Kuka siellä on? Kuka meni tonne? No Miko ja Scope. No mulla itseasiassa tässä täski koukki. Älä tapa. Kohta saa mun valot ja mä kuolen. Melkein aina kuolee eka, mutta mä ehkä niin näin tinkin tossa edellisessä, että nyt varmaan kommentit on täynnä, että se tinki olisi, koska mä olen miettinyt, kun pakko oli niin paljon silleen, niin kuin, että se ei olisi se. Okei. Pakpa meni tonne. Jaiks. Pakpa. Scope jäi navia ainakin. En näe nyt mitään muuta kuin, että reportti tuli heti, kun menin kahvilaan. Nette juoksi mun takana, eli Nette se ei ehkä voi olla. Joo, mä olin suoraan sun niin kuin perässä ja Scope jäi navia ainakin. Sen mä tiedän. Joo, mä näin sut. Mä lähdin heti alas, kun mä olin siinä. Joo, mä skippaan. Mä en uskalla enää nyt lähteä minkään perässä. Älä vielä paina mitään. Roko, mihin sä kävit juokseen siitä, kun me tehtiin se kortti kaikki kolme yhdessä? Siis mä oon nyt O2, mä juoksin alakautta. Mua vastaan tuli sitten pakko ja sen takia mä mietin, että miten se olisi ehtinyt kafeen, mutta kai se ehti tossa. Koska sä Roponen tuit mua vastaan? Ropo, missä sä oot nyt? Mä oon nyt siis lehti. Siis onko mä dementikko vai mikä mulla on? Missä vastaan missä? Missä sä oot vetämässä lehtiä? O2:lla. Ei, mä olin O2:lla äsken. Mitä kautta sä juoksit Ropo sinne? Kerro. Mä ajattelinkin jo, että mä en oo seonnut. Mä en nähnyt Roposta. Mä tein kartswipe ennen lehtiä. Mä itse asiassa näin Roposen jälkeen adminissa. Juoksin ja tinken. Juoksin shieldien kautta siihen O2:een. Juoksit vai en tehnyt mitään tehtäviä välissä. Juoksin. Miksi sä sit olit tekemässä shieldin tehtävää? Eiku tein mä sen, sori. Totta, tein mä sen. En mä muista, sori, tein mä sen. Mä enkään muista, että mä olisin nähnyt Roposta. Itseasiassa, missä sä oot kokki tällä hetkellä? Roskatehtävässä kafen alapuolella. Tai sitten kafen nurkassa. Ei ku, sori, Storagen nurkassa, sori, en kafe. Okei, joo. Mä olis menossa korjaa itse sähköä, mutta tota... Joo, ei mut siinä kun lähti valot siis pakko, me juostiin päällekkäin ihan silleen niinku... Okei, mistä mä taidan olla sokea sitten. Just tulin siis sähköhuoneeseen sisään. Juoksitte päällekkäin, mähän koko ajan juoksin pakkoa perässä. Eiku ihan kun mä olisin muuten nähnyt Roposen. Eli Ropone on varmaan juossut silleen, että se näki mut mä en nähnyt Roposta. Niin kuin sä juoksit mä näin ehkä Roposen myös. Mä juoksin okay, niinku pakvan perässä. Ei nyt kun mä muokkaan. Me juostiin vastakkain pakvan. Sä juoksit silloin tuonne navigation ja mä juoksin siihen lehtitehtävälle. Voi kauhean mä oon sokea nykyään. Mulla ei mitään muista. Aivot ei tiiäks toimi niinku tähän aikaan. Roponen maastoutuu liian hyvin. Siis mä olin vaan hiljaa ja mua äänestettiin. Okei, tää on targetti. Tää on oikeesti. Mä olin vaan hiljaa tänne yövoin. Siis toi on siko vaikeeta, kun ei oo info. Nyt suoraan sähköille. Silloin vielä cooldown sillä kuka on impostor tai ne kenellä on. Eli suoraan sähköille. Täällä ei oo kukaan vielä. En tiedä miksi. Täällä on nyt kaikki. Nyt mä jään tekemään mun täskit tänne, eli johdot tästä, näin. Musta tuntuu, että näissä niinku videoissa, kun noi kaikki muut on silleen parempia pelaa, että ne niinku enemmän osaa... No oikeesti. No eipä nyt sit tarvii hirveästi puhua enää. No niin, ja sieltä tulee tappo. Oh my god. Mistä löytyy? Hetkinen. Mitä ihme? Siis monta kaksi kuollut. Ei, tää on niinku... Tää nyt alkaa olla silleen, että tää alkaa olla niinku... Minä ja Tinke on Lear. Me oltiin... Et mä vois sanoa tolle. Me oltiin kahdestaan koko rundin ja se on kun kaksi tappoa tullu. Niin silloin... Impostori. Tinke on full clear. Mäkin sanon rapsut. Ja missäkään te ootte ollu kaksi? Mut tässä on semmonen pieni ongelma, et entäs te ootte kaksi impostoria ja te ootte tappanut kahdesta. Tulitko Skoppihan tuli kafeteriasta? Mitä näit sä Skoppi näit sen? Siis mä olin viimeks, missä mä olin adminnes tekee kartswipea ja sit mä olin menossa vetämään sähköjä tohon siihen... Joo mä näin, joo mä juoksin ohi, kun sä meet siitä ylös. Joo mä näin, sä olit siinä.
Rapsu ja Tinke, missä te olette? Venttiilissä. Mä just limpluttelin ne punaiset, mitä ne on, menit, jutut pois. Siis mä menin sieltä kafeteerian ja sit mä juoksin sieltä yläkautta alas. Missä toi, tai kuka löytyi, Nette? Missä ruumis oli? Sähköovella. Aa. Edelleen sitä mieltä, että Tinke ei voi. Me oltiin yli koko rundi kahdesta. Me ollaan nyt kafeteriassa. No mikä teidän roundi on? Olitte medbeissä. Nyt on siellä venttiili. Toisia, niin. Mua ei epäilyttä. No. Äänestäkään. Kaksi tappoa tullut. Niin, tota. Mitä joku näistä neljästä voi kauheaa. Mä veikkaan, että tää on Robo ja Scope siis jopa. No niin, ei kato siihen heti. Mä oon vaan hiljaa niin kauan, mä ootan, että joku mainittaa Scope. Mä heti triggeröin, että punainen tomaatti. Pakpataan, en mä usko, että se on. Koska se reppuisi viime rundilla, kun tuli se yksi tappo ja sähköt oli poikki, sen takia mä uskon, että on pakko. Ja minä ja Tinke siis oli... Mä vaan mietin Rapsuun sen takia, koska Rapsun tavallaan pelityyli on nyt tällä roundilla erilainen. Se ekartti. Niin, se lähti syyllistää mua, mutta sitten se ei ollut taas millään aikaisemmin. Äänestäköön Rapsu. Ja nyt se syyllistää tavallaan, että minä Roponen, niin se aina sanoo, millä perusteella. No niin. Ja koska tässä on kaksi kuollut, niin Rapsu on hyvä pelaa. No nyt se selviää, menikö oikee ulos. Hei, mitä ihmeet, kaikki täskin kehkää nyt. Kouppi, Mikki. Voi jummi. Nopee. Mulla on ihan hirveesti täskei. Nyt on enää niinku Tinke kuitenkin enää, joten nyt pitää toivoa, että noi nyt sais tota. Tai ettei Tinke nyt tappais ketään. Tehkää nyt se oksygeni ylempi. Nice. Missä? Ei. No, ei ihan oikeesti. Voidaanko nyt olla yhtä mieltä siitä, että todennäköisesti se voisi olla myös Tinke sitten, jos kerta Rapsu ja Tinke oli koko viime roundin. No, pakko sanoa, että jos Tinke ja Rapsu puolustelivat toisiaan, se on vähän. Yhdessä, jos no, kaksi... siinä, no mä sanoin, että mä epäilen, että ei voi olla Rapsu, koska mä olin koko roundin, mutta siis... Siinä oli yksi oli. Kohta silleen, että mä menin eri huoneeseen tekemään tehtävän kuin se. Se jatko kafeteeriassa. Okei, mikä huone se oli? Kävin siellä adminin puolella, mutta sitten kun niinku Rapsu jatko suoraan kafeteeriaan, niin mä en sit tiedä, että onko se niinku... No mutta jos tää yksi ruumis, tää löytyy sähkö ja ovet, löytyy tää yksi ruumis. Oliks kokki siellä? Et... Ei. Mulla ei oo mitään hajua, missä kokki oli. No, mutta mä en jaksa uskoa, että ne olisi eri paikkaan. Äänestäkää nyt sen Tinkeen, niin pääsee pelaamaan. Ja sitten on tullut semmoinen paniikki, että okei, nyt joku tulee sinne, että se on se. Sekin voi olla. Koska ei sitä muuta ole käytävälle tapettu. Mulla on vähän fiilis. Mä haluaisin tässä myös uskoa, että Roponen ei varmaan savusta omaa kaveriansa ulos, joten mä uskaltaisin ehkä uskoa, että Roponen on kirjalla. Vaikka se ei ole mikään todistusaineisto, sehän voi olla taktiikka, mutta... Mitä Scope haluaa uskoa? Miten sä yhtäkkiä pakko sanot noin? Tai silleen, sä eka syytit niin paljon Roposta silloin ekaan. Okei, onks tää on nyt joku impostori, tämmönen psyykkinen kääntö, yritetään kääntää tää puhdas pelaaja. Mietin niinku sitä, että... Okei, eli pakpa on puhdas, näin, koska Tinke yrittää kääntää pakpan mielipidettä, niin pakpa on siis tosiaan puhdas. En vitsi, tää oli ihan pahaa. Kyllä mä laittan tätä, koska mun mielestä niin outoa kääntää yhtäkkiä. No ku, mulla ei niinku oo silleen mitään perustelua, mutta kun mä en haluais uskoa, että impostor haluaa savustaa kaverinsa ulos ja hävitä. Jos me nyt ihan viisaita ollaan. Mä, se joku, on Tinke. Niin, ja mä uskon, että mä oon silleen semiviisas. Niin, jos nyt kaksi impostoria jos kaksi impostoria puolustaa roundit perää toisiansa, niin kuin Tinke ja Rapsu, niin en mä nyt usko, että siinä... Skouppikin on ollut tosi hiljainen. Skouppi, Nice! Mä vaan leppaan sieltä, että tätä hiljaisuutta. Nyt sitten selviää, kuinka käy. Hyvä. Jos se onkin Roponen, niin mä nostan sitten sarvia. Ei, nyt on pakko tulla voittaa. On se pakko voittaa. Ai okei. Okay. Nice. Hyvä. Vihdoinkin. Tämä on ainoa kerta. Mun mainittiin kerran. Hei, tää on jo alkaa olla progressi. Laitetaan pikkasen nopeampi. Tää on kiva. Oho. Oi, ottaa vielä toinen. Tää on. Nyt mennään koko mappi läpi sekunnissa. Ollaan otettu kyllä kunnolla. Oho, kun vilisee silmissä. Onnea kaikille. Tytti kaikki sanoo, missä on. Kukaan. No niin, kaikki. Supernopeeta. Yritä tässä nyt sitten. No niin, nyt Namiko, Roponen. Mä en uskalla mennä täältä. Roponen katos. Pakpakokki. Ei tässä voi oikein sanoa mitään. Kiva mennä tänne. Nyt mä kuolen kuitenkin ekon.
rapsuun, tai ainakin tekee äskeen. Se teki aika nopea. En kyllä tiedä, kuinka kauan se on ollut täällä. Sitten mennään communicationiin. Mikä tää on? Tähän tekee adminiin. Ovet menikin. Ei, älä tapa. Mä oon kameroilla. Älä tapa. Ovet meni kiinni, älä tapa. Nyt ne ovet avautu, pakko tuli tuolta, Tinke. Tinke oli tässä koko ajan. Nyt mä en tiedä, kukaan ei tiedä sille kameroista, että niinku, tietääks ne, että Tinke oli täällä, en tiedä. Vitsi, no niin, kokki tuli täältä, mulla on täällä download, eli mun täytyy oikeesti miettiä sitten kaikki, että mitä tehtäviä mä oon tehnyt, kun mä en osaa sanoa näitä ikinä. Alhaalta, download, communicationist, admini, uploadaa. Mutta ette sanoa nää ääneen, mitä mä teen, koska jos mulla kysytään, mitä mä oon tehnyt, niin sit mä en muista. Mutta ketä täällä on? Rapsu roposkooppi. Jos nyt löytyis ruumis. Noniin. Älä tapa. Rapsu meni ylhäältä, mä menen alhaalta. Onko joku ois? Okei, kokki, Tinke, Nami. Tää nappi. Sitten mulla on reaktorilla tehtävä. Ei. Mitä? Missä? Tää on tossa käytävällä mikä se on? Ala-engineen menossa siihen mutkassa sinne sähkö. Olipa hienosti selitetty. Joo. Rapsu ainakin ollut adminis, näitsä kun mä tein sen kortin. Siis mehän oltiin kaikki siellä vähän aikaa sit. Mä yritin saada teidän huomioon tehdä sitä, mutta siis... Ketkä tuli vikoina reaktorille päin, koska mä veikkaan, että tää on nyt niinku tullut siinä matkalla, ihmiset on tullut. Niin mä nyt sen osan sanoa, että Nami ja kokki oli mun kanssa siinä korjaa. Mä tulin yksin sieltä alhaalta, kyllä. Sanoa. Yksi kysymys. Mitä? Mihin asti sä ne pääsit, kun sä tulit yksin alhaalta? Ai niin kuin ennen kuin tuli reportti. Niin. Mä ehdin mennä kameroiden viereen painaa sen vitsin vivu-napin. Ja sitten mä olin menossa niin kuin tuohon reaktorille. Kun niin mulla oli siinä. Mä olin nyt reaktorilla, mulla on YKK-NV-tehtävä. Mistä Robo tuli? Mä tulin siitä ylhäältä, sieltä medbasein luolta. Reaktorille vai? No siis en mä ehtinyt reaktorille asti, kun se oli jo korjattu. Mihin sä jäit, kun ruumis tuli? Missä sä silloin olit? Siis mä oon nyt kameroilla. Siinä oli Tinke silloin kameroilla, mä tulin kattelemaan niitä kanssa. Pelaajat menee ihan liian nopeasti, mä en pysy kärryillä. Niin missä Nami on? Missä Nami on? Voi olla ihan meni. Nami lähti just sieltä yläkautta, sieltä, kun se tuli reaktorille korjas, niin sit se meni sitä yläkautta. Niin, kuvittelen, että mä ehdin siinä reaktorin niin sen jutun jälkeen juosta ihan sinne, niin kuin, mikä se on se mun rakettihuone, mikä ei oikeasti ole rakettihuone. Joo, siis se ihan oikein. Onko se rakettihuone vai mikä oli rakettihuone? Mulle molemmat on rakettihuoneita. Siis se ohjaushuone, tai mikä se on? Ei se, vaan se, missä asteroidi. On se... Asteroidi. Niin, joo, se. Kiitos. Mulla on mennyt monta peliä sen huoneen nimen takia pilalle. En osaa kyllä sanoa yhtään. Nyt on kyllä paha keissi, mä en ollut hiljaa. Miksi tämä nopeus pitää olla näin luja? Sen takia, että kaikilla olisi kysyttävää. Ei olla ihan missä vaan. Robo oli kyllä aika hiljainen tämä matsi. Siis jos mä olisin impostor, niin en mä nyt varmaan sanoisi, että mä oon tullut sieltä alhaalta. Jos mä olisin impo, niin miksi mä sanoisin, että mä oon tullut sieltä ihan oikeasti? Nyt niinku Tinkesus saa mua. Mä menen tekemään kuule tämän tehtävän, minkä mä sanoin. YK, K, N, V, Q, C, 8, niin mä tein sen tehtävän. Rapsu näkiä, mä tein sen tehtävän. Mutta mä vaan mietin tossa äsken. Nyt älkää tappako mua tänne. Älä tapa. Okei. Okay. Eli tämä Y, ei. Mitä? Mä en muista, mistä piti painaa. Oh my god, mitsi mä oon tyhmä. Tosta. Älkää tappuko. Sori, mä olin hidas. Tiiän, että mä olin hidas. Sitten mulla on vielä O2, kaikki loput tehtävät. Mä menen täältä yläkautta roposen perään, älä tapa. Mä en tiedä, nyt kun mua sussataan, niin sit periaatteessa mua ei ehkä niinku tapeta sen takia. O2, roskat. Empty chute. Sitten mulla on täällä fix firingi. Nopee. Communicationissa vika. Wow. Ei noin roskat toisella puolella. Onko
Onks meillä visual täskit muuten päällä? Koska jos on, niin joku olisi voinut kliiraa mut. Noni. Minä olen nytten täällä. Ja minä pysyn täällä. Okei. Ei vitsi, kaksi tehtävää enää. Mä teen kaikki. Okei, meillä ei ole enää kuollut, mutta... Aika jännä, koko kaikki niin kuin ollaan kasassa. Mä haluaisin kysyä yhden semmoisen jutun, että ootteko te tehnyt sähköhuoneessa semmoista tehtävää, jossa pitää niin kuin vetää se asiajuttu niin kuin nappi silleen ylöspäin? Niin minkä niistä te vivuista olette vetänyt? Se mikä on... Hohtaa. Se missä on enit hoht, niin hohtaa. Häh? Niin se pitää siis, hohtaa siinä pienessä kuulua. Joo, mä tiiän, mut siis kun... Joku sanoo semmoisen teoria, että kaikilla on eri huoneet. Koska se on niinku, että sä laitat tavallaan sähköt päälle siihen huoneeseen ja sit sä menet laittaa niinku sen klipsiin siellä huoneessa, minkä sä oot vetänyt, kun siinä on ne pienet nimilaput siinä jokaisen vivun kohdalla. Miksi mä en niinku hahmota tätä tehtävää? Missä on vipuja? No, niinku, jotkut on vähän niinku verrannut sitä avaintehtäväksi siellä toisessa paikassa. Mulla se oli ainakin sähköissä. Siis mä en muista, mut mähän silloin tein sen vivun siellä kameroiden niinku toissa roundilla. Mä en tiedä, onko se niinku juttu. Siis missä sä tinkin teit? Onks sä kuullu Rapsu tommosta juttua? Et onks tää niinku juttu? Et kaikilla... Kun Rapsu sä oot pelannut tätä, onko se kuullu? Voittaa piolla, enpä kerro. Missä tinkä sulla oli? Mulla oli Operationissa. Okei, oota, mä katon YouTubesta. Eihän minä muista, missä se mulla on. Mä muistan vaan sen, että mä menin kameroilta painaa sen napin siitä. Mutta mä en muista. Eli sulla on sit kamerahuone ollut. Okei. Mulla on ollut Operationissa. Ei nyt hirveesti. Siinä on ihme story. Mä jäin mieleen, mä olin maailmassa. Hetkinen, mitä tässä kaikki selitissä? Mä oon tehnyt täskit nyt. Vähän tinkeosuus. Tinkeosuus. Siis mä olin oikeesti legit ihan omissa maailmassa, kun tyypit alkaa selittää, että mä olisin, mitä nyt tällä... Nyt kamerat tai admin pöytä. Mä en tiedä, kannattaisiko mulla olla adminissa mieluummin. Kun mä menen täältä tänne. Suoraan tänne vaan. Okei, nyt selvitetään. No tänne! Mulla on meikki päällä nyt, meikki! Selvitetään vaan. Jees, mä tein mun tehtävän. Siis ei tässä nyt niinku... Me ollaan täällä. Kiva, jos on kaksi impoja nyt ne tappaa. Just kun mulla oli se tehtävä! Hei, nyt oikeesti! Nyt kuka kehtas? Kuka kehtas? Hei, tää oli taktinen. Mulla oli just millisekunti. Tää on taktinen, nonni. Se onko? Nyt on takti, ei nyt oikeesti. Jännissykö se oikeesti? Mä oon tosi vihainen, nyt mä oon kurina. Seiskalla ei äänestetä, vähän menee. Tyypit, mulla oli yksi töski ja yksi millisekunti. Se oli valmis. Noin. Ja ketä se on skoppi ääni? Millä? Impo täällä. Ei kun se oli skoppi ja joku. Eli skoppi ja joku muu. Mä oon pahoillani, jos sä et toi impas. Antakaa mä teen tän. Noni, adminis. Joku jäi kahvilaa seisoo ja se painaa taas nappia. Ja Tinke ja Rapsu, Robo tuli tuolta alhaalta. Miks Robo ei juokse täältä? Mä menen alas, mä menen, Nami on alhaalla. Noni. Jäädäänkö sitten tuijottaa? Ei, me voidaan tuijottaa kameroita. Ihan turhaa tuijottaa kameroita. Rapsu, kokki. Ei tässä niinku, mitä tässä voi tehdä? Robo, Tinke tuli täältä. Robo! Hello? Kerro. Tapoit suoraan mun nenän edessä tyypin. Kuka? Mitä? Mitä? Missä? No, missäköhän on? Juostiin tässä alhaalla tuolta kamerahuoneesta. Me katsottiin Rapsun kanssa kameroita. Siellä oli tosi monta tyyppiä. Sitten mä ajattelin, että okei, no mä lähden seuraamaan tätä niinku porukkaa, koska viime roundilla me oltiin adminis kaikki. Skouppi, Rapsu ja minä ainakin, ketä oli. Ja Robonen tappoi suoraan mun enää edes. Missä no, Robo? Nyt on kyllä vuosisata suolaa, jos mä seison tällä hetkellä admin pöydällä. Juu. Mä näin. Älä yritä, mä näin. Nyt Rapanen, hei, sun piti huutaa millä perusteella. Ei mun tarvi silloin, kun mä oon syytä, mun ei tarvi. Joo. Jonkun pitäisi tehdä se tehtävä, mutta tää menee jännäksi. Niin. Siis mulla on yksi tehtävä, miten tää taas tekee? No Rapanen. Koko ajan pysäätätte. Ah, no nyt mä voin huutaa millä per...
Milläköhän? Milläköhän? Kato mun videolta. Kato mun videolta. Kaikki seuraa mun. Kaikki seuraa mun. Kaikki seuraa mun. Murhaat menee pois. Ei seurata. Tee sen vauhdilla. Missä skooppi on? Missä se on? Noni, seurataan skooppia. Noni, miten se nyt menee? No! Aloo! Olisiko tehtävää, jos sulla on vika tehtävä? Nyt jos sä oot impostor. Mitä? Missä katos? What? Mitä ihan? Mitä tässä tapahtuu? Kuka se toinen oli? Meinasin niinku vaan tappaa muuten vaan sit jostain, ette näe. Siis oliks sun amiko sinä? Oli Roponen. Niin oli Roponen. Joo, mä kyllä näin. Roponen, kun Roponen tappaa muut, mut kuka toinen oli? Mä en tehnyt yhtään mitään. Nami ei tehnyt mitään, Sami. Siis tää oli maailman paras ikinä. Mä meinasin painaa nappia, koska sitä oli painettu niin läpän monta kertaa jo. Ja sitten kun mä huomasin, että niin te olette tehneet täskeä niin paljon, että teitä oli vielä niin paljon jäljellä, mä ajattelin, että no, mä voisin, niin kun nyt kun Rapo lähti, niin voisin tappaa ihan vaan randomisti silleen keskellä kaikkea. Mut... Onneksi te uskoitte mua. Toi oli kyllä aika hyvä, mä tykkäsin. Mä uskotaan vaan suusi. Nette, musta tuntuu, että jos mä olisin sanonut noin, niin kaikki olisi ollut, että oh joo, se on... Niin varmaan. Mut mua aina uskotaan, kun mä sanon, mä en ymmärrä. Tämmöset pelit tällä kertaa. Mut mä toivon, että piditte tästä videosta. Muistakaa heittää peukut pystyyn, jos haluatte nähdä lisää. Moi moi!